Moi vaan kaikille, minä olen päälle. Ihmettelette varmaan miksi en ole tehnyt yhtään videoita tälle kanavalle, koska en ole ehtinyt. Ja kaikki on mennyt pieleen. Mä oon tehnyt vaikka kuinka monta, mutta sit mä oon vahingossa poistunut. Käytiin eilen H&M:llä tai Kaarassa. Ja mä ostin H&M:stä tällaisen Los Angeles pipon. Tällaisen. Ja kun mä olin eilen mä sain tällaisen pinkin Lumene Natural Code Ripple Shock Lume Mascara. Älkää tulko valittaa englannista. Mutta sitten mä ostin, mä nyt näytän tästä teille. Tällainen. Meni vähän kauemmas. Tällainen. Tavallinen, ei mene kiinni. Ja nyt täältä. Eli tähän sopii tällainen musta toppi. Mä näytän teille alhaalta. Se on tällainen. Ja sitten 3 mustaa toppia. Tästä. Tällaisia toppeita olisi. Sellaiset ottuu. Tän Nikola. Ja sitten farkut. Niissä on tällainen. Sain sen mukana vyön. Oho, se menee pois. Niin mä sain sen mukana vyön. Mä voin näyttää sen teille. Mä en ole siis ottamassa housuja pois. Mä näytän vaan teille tän vyön. Mä käytän tätä ihan huvikseen, koska tää vielä sopii tähän asuun, niin ei mun kyllä tarvis käyttää tätä. Tällaista kuviota. Lettikuvio. Tällainen. Ja tässä ei ole mitään tällaista reikää, että tää on vaan tällainen. Nyt laitan tän takaisin. Se on kyllä aika helppoa, mutta laitan takaisin. Täältä aina vyö pois, kun vessassa on vaan ärsyttävää. Tämä ei ole kovin vaikeaa. Näin. Ja mä just laitoin mun ripsiväriä vähän aikaa sitten. Ihan pikkusen, en mä paljon käytä meikkiä kyllä, enkä useinkaan käytä. Mutta joskus. Ja siitä tulee ihan tällaista tavallista jälkeä. Tällaista. Niin mä pidän vaan hiuksia auki tällä pipolla tässä edessä, koska enät kohdettu. Nyt mä näytän, jos mulla on hiukset kiinni tää pipon alla. Ja tavallisesti. Tapahtuu näin. Minä olen kalju. Paitsi just ei näy tuolta, ei näy täällä pipun alla. Ylimääräiset hiukset, niin mä näytän kaljulta. Mutta sen toki mä pidän niinku siksi mä pidän näin. Joko näin. Tai sitten näin.
tämmöisen kulintapipon kanssa. Ja me ostettiin nämä vaatteet eilen. Meillä oli kiire H&M:lle, koska me oli noin 15 minuuttia aikaa shoppaa siellä. Tonne meni. Aamulta alkaa taas vuotaa silmää. Joo. Mutta tää oli nyt vaan tällainen mun eka video. Ja mulla ei ole mitään aihetta. Mutta joskus ehkä tämä minun näkökulmani tulee näyttämään erilaiselta ja saan omaa rauhaa. Koska me ehkä muutetaan. Sitten muuten käytiin siis kauppakeskus Kaaressa. Me ostettiin minulle sisäpelikengät, ja siksi just sisäpelikengät, koska mä harrastan jalkapalloa ja meillä on sisätreenit huomenna. Ja mä oon joutunut aina alle sukkasilta tai talvikengillä, joka on ollut vaikeaa. Ja nämä maksoi 19,95. Joo. Se tästä videosta. Tilatkaa kanava ja peukuttakaa. Ja toivottavasti mä saan siinä kommentteja, koska mä haluaisin tehdä 10 parasta kommenttia. Mutta nähdään sitten seuraavalla kerralla tai seuraavassa videossa. Siihen tulee, tai yritän saada siihen aihevideon, joten nähdään siellä. Moikka!